olen Markus Yversti, matematiikan ja fysiikan ja tietotekniikan opettaja Yliveskassa Jokirannan koululla ja sitä ennen olin aika kauan Haapavedellä lukion yläkoulussa. No tietenkin tietotekniikan opettajana se on ollut lähinnä pääasiassa tietotekniikan kursseilla, ohjelmointikursseilla ja no, ohjelmointikursseilla kohdaaminen on ollut tärkeässä asemassa tietenkin. No nyt tämän kevään aikana ollaan käytetty Arduino-ohjelmointia yhdessä tuon teknisen tuen opettajan kanssa ja kuvaamataidon opettajan kanssa muutamassa projektissa. Ja varmaan toivottavasti ensi lukuvuonna tulee myös jatkoa sille projektille. Toivon, että oppijat on oppineet pilkkomaan ongelmat pienempiin palasiin, semmoisiin ratkaistaviin palasiin. Jos on joku semmoinen iso ongelma, vaikka pitäisi kohdata joku peli, niin alkaa miettimään, että minkälaisia osa-ongelmia siitä tulee, miten ne ratkaistaan. Miten, jos on joku isompi kokonaisuus, vaikka peliin koodaaminen tai tekeminen, että siinä ei välttämättä tarvitse, kaikkien ei tarvitse osata kaikkia, vaan joku voi osata vaikka tehdä grafiikkaa siihen peliin, joku tekee äänet siihen peliin. Ja niin kuin tämmöistä pilkkomista. Ja sitten niin kuin siinä, mitä nyt keväänkin aikana ollaan tehty siinä teknisen tuon opettajan kanssa ja huomataidon opettajan kanssa, niin kuin tämä, että jos tulee joku tämmöinen ajatus jostakin, vaikka jostakin kalasta, joka liikkuu, tai taideteoksesta, joka liikkuu, ääntelee ja reagoi ympäristöön, tai valot, jotka reagoi ja palaa tietyllä tavalla, että miten sellaisia käytännössä voi sitten toteuttaa. No, ehkä yllättävintä oli, kun on niin kuin matematiikkaa opettanut joillekin oppilaille siellä normaalissa matematiikan luokassa, kun siellä on ne rasvakätiset pojat, kun ne yrittää laskea vihkoon kynällä ja paperilla. Ja se niin kuin kynällä ja paperilla tekeminen ei välttämättä ole niille sitä motivoivaa, mutta sitten kun mennään sinne tekniseen työn tiloihin, niin otetaan kolvit ja ledit ja muut sinne esille ja aletaan käsillä tekemään jotain, että kuinka innostuneita ne siitä on, eikä haluaisi lopettaa sitä kesken ja kysyä, että jatketaanko taas ensi kerralla, mitä ensi kerralla, minkä ei ne matikan tunne.